Alustasti niinku noisin nähnyt medusan. UMP teki musta helkaa. Ja Tuumaani teki musta häsleri. Mut ei enää liiku väkit kun jäbi kätteli. Ei enää handofeita jo enää mäddeli. Nykyään ruslainen voin omistaa mun masteri. Tietty palas säkkeihin kun tiedän ette tahdos tahtiin. Eilen oli 17, tänään 22 ja mä oon edelleen tää sama jävä. Tuskin ikivartu vanhaksi, en tiedä sit se enempää, mut tiedä aivan varmasti. Se duunan samoin jutun vielä silloin kun on 100 Joo, elikkä meidänkin on pakko tehdä maailman. Ihmettelee kahtoo sun